Mukana Olkan kotona Herbamare ja kotivinkki. Hei kaikille! Tämän ohjelman nimi on Olkan kotona. Tänään Olkan kotona annetaan perinteiselle soijapologneeselle uusi ilme punajuuresta. Tervetuloa mukaan! Ottaa sakset tänne alle ja katkaise. Voit tulla auttaa, tule vain. No miten tän saa avata? Haluatko, että mä avaan sen? Hyvä, aika korkea, tosi korkea. Noniin, rupetetaan täyttää näin. Kasviksia, onnistuuko? No helppo varovasti sitten. Hienosti. Tuutko sä kaataa? Vai haluatko sä sekoittaa? Eli kaataa. Mitä pitää tehdä? Kananmunaa. Joo, sit laitetaan kananmunaa. Ei ole eka kerta, kun näitä tehdään. Hyvä! Hirssi on huuhdeltava hyvin. Tätä käytetään käsittääkseni aika paljon Afrikassa. Ja se on tosi terveellistä. Se on ihan ajanhukkaa pistää niitä käsiä sinne taikinaan, jos tekee tämmöisiä tavallisia arkisämpylöitä. Et ymmärrä. Apua. Mä voi tulla. Voi se tulla. Mä sekoilee. Mä sekoilee. No niin. Valmiita. Näyttää oikein hyvältä. Ja tuoksuu. Say something about where you are and make me smile. Take this moment as where it starts. Ja täällä kuvataan Olkan kotona -niminen ohjelma. Nämä reseptit ja monta muuta nyt tänä syksynä Live & Learnissä. Nähdään siellä. Run away tonight.